Legendaarinen Nissan Skyline. Ainakin somevideoiden perusteellahan nämä on äärettömän nopeita vehkeitä. Mutta voisiko tommonen viritetty Cupra Ibiza olla vielä nopeampi? En osaa yhtään sanoa, mutta eiköhän oteta selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automaniaa! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Meiltä rähti vastikään 25 000 tilaajan rajapyykki rikki, eli valtaisan suuret kiitokset joka ikiselle, ketä on tilaa-nappulaa painanut. Ja sen kunniaksi meillä onkin tänään aivan huikeen sensaatiomainen matsi tarjolla, joka saattaa kehkeytyä vielä koko kauden tasaisimmaksi väännöksi. Siitäkin huolimatta, että päivän kisa-autot on täysin eri puusta veistetty. Nousevan auringonmaan lähettiläänä toimii legendaarinen R33 Nissan Skyline vuodelta 1996. Ja viereisen ladulla asettuu hiukan vähemmän legendaarinen, mutta sitäkin ankaremmin viritetty Seat Ibiza Cupra vuodelta 2016. Ja jälleen kerran kisoihin on saatu huikea kontrasti, sillä toinen on edestvetävä sleeper-osaston pikkusportti, jossa teho on yli tuplasta enemmän kuin vakiona. Kun taas toinen on takaa vetävä 90-luvun sporttiautogenren terävin kärkeä edustava piili, jonka jo tehtaalta peräisin olevaa korkeat suorituskykyä on parannettu entisestään. Ja tänään taas totuttuun kaavaan poljetaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin täräytetään kisapuuhat käyntiin, niin otetaan pienimuotoinen juttutuokio kuskien kanssa, jonka tarjoaa VS Motors, eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. Ja tummanmustaa Ibizaa polkemaan on saapunut uusimaalainen ratamies. Morjesta Mikko. Morjesta. Muitten maisteri. No eipä tässä kummempia. Mukava olla täällä. Noniin, hienoa on sut saadakin tänne ja sähäkän näköisen Ibizan kanssa on saavuttu. Joo, se on tommonen 2016 Ibiza Cupra. Eikä vissiin ihan vakiokampe ole kyseessä. No ei se kyllä ihan vakio ole. Siinä on semmonen päälle 400 heppaa nyt junotettu ja 550 newtonia vääntöä. Yli 400 heppaa ja kohtuu kuitenkin kompaktin kokoinen koppa. Kyllä, joo, eihän toi paina kuin reilu 1200 kiloa. Okei, alkaa tehopainosuhde olemaan kohdallaan. Joo, se on jo ihan kivassa numeroissa. No kyllä vaan. Mitäs kaikkea sinne on tekniikan puolella sit päivitetty, että on näihin lukemiin päästy? No siinä on oikeastaan tehty kaikki muu, paitsi koneet ei ole avattu. Siellä on isompaa turboa ja perusinteikit, välijäähdyttimet ynnä muut tankkipumput ja sitten on silauksena vielä päälle vesimetanolin ruisku. Semmosetkin vielä. Joo, se ei oikeastaan ihan jäähdytystä varten, kun auton keula on aika pieni, niin oli pikkasen imulämpö korkealla, niin no joo, ei saadaan kemiallisesti alaspäin. Noniin, se on varmasti ihan toimiva ratkaisu kyllä. Ja tää on siis 1.8 nelimukinen bensa. Joo. Mites sitten toi voimansiirto-osasto? Joo, siellä on siis Wavetrackin lukko edessä ja muuten sinänsä vakio. Totta kai alustat on tehty puslat, kallistuksen vakaajat ynnä muut. Niin kyllä. Pystyy radallakin painelemaan. Ja sieltä kanssa ilmeisesti jonkun verran on suhattu menemäänkin. Joo, kyllähän se vähän sitä silmällä pitää rakennettua. Ja tosiaan 2 etupyörän kanssa vetää ja manuaali. Joo, just näin. Ja 6 vaihteinen. Noniin, se on varmasti aika napakka kombo. Kyllä se ihan hyvin pelittää. Ja perus Nankangien tilalla on niin vaihdettu vähän pitävempää rengasta. Joo, siellä on tosiaan Pilot Sportti kuppi 2 alla nyt. Pystyy radallakin painelemaan hyvän pidon kanssa. Mites muuten sitten tää ulkokuori kautta sisusta, onko siihen jotain muutoksia suurempia tehty? No ei siinä oikeastaan, että vähän madallettu alustan kautta ja sitten on tosiaan noin vanteet ja sitten on laitettu Boganegran spoileri taakse ja oikeastaan sisällä on sitten toi kuppipenkki ja sekin on ihan käytännöllisistä syistä. Niin, tietysti joo, niin siinä on vähän mukavampi istuskella, kun painaa kovaa kyytiä kurveihin. Jep. Kyllä, mutta tämähän on varsin sähäkän näköinen kompo tälleen kohtuuorkiksenakin. Joo, kiitos. Se on ihan yllättävän vähän. Oli siinä tosiaan tuo splitteri oli vielä keulalla laittu, sen unohdin mainita. Noniin, se on ihan hyvä semmonen viimeinen silaus tuohon keulaan. Mutta joo, se tuo vähän näköä siihen. Kyllä vaan. Tänään olisi tarkoitus tuommoista Skylle Nissania vastaan polkeen, niin mitäs luulet, että tulee Seatin kanssa käymään? No se jää kyllä mielenkiintoiseksi, kun sehän on takavetoinen ja tää on etuvetoinen ja molemmissa on lukot. No joo. Niin jännityksellä odotan. En osaa yhtään sanoa miten käy, mutta katsotaan. Tosissaan saa varmaan niin Ibizaa polkea vai? Kyllä mä luulen, että saa antaa happea niin paljon kuin uskaltaa. Niin. Ei se kuulu. Eiköhän sit saada hyvät skapat aikaiseksi, niin ei muuta kuin tsempit päivän vetoon. Joo, kiitos. Ja nyt siellä kotisohvalla joku varmasti pähkäilee, että missä näin hurja ja mielipuolinen aparaatti on oikein kyhätty. Ja vastaushan on, että tietysti Futuretsillä ja Eku Helsingillä. Sillä heidän helläs huomas valmistuu säännöllisesti mitä mielenvikaisempia bildejä, eli jos sulla on vähänkään visiona tuunata tai virittää sun silmäterää, niin älä epäröi kääntyä Futuretsin puoleen. Siellä saadaan varmasti hommat järjestymään.
Ja tämän parempaa hetkeä projektin starttaamiselle ei ole olemassakaan, sillä Futuretsillä tärähti just maailman jytäisimmät Black Friday-tinkaukset tulille. Eli heti kun tää video on fiilistelty loppuun asti, niin oikopäätä Futuretsin nettikauppaan ja ostoskori täyteen hyvän hintasta laatukilkettä, niin ensi kesäksi saa vihdoin vehkeet kulkemaan. Ja sähkönsinisen Turbo Skylinen kanssa kisaamaan on saapunut päijät-hämäläinen herrasmies. Morjesta Aki. Morjesta. Mitä mies? Ei mitään ihmeellisempää. Aurinko paistaa ja elämä hymyilee. Vaihteeks näinkin? Loistavaa kuulla. On viimeisen päälle komia Skyline. Kiitän. Kyllähän se välillä kuulee. No niin, varmasti. Ja sen kanssa olisi vissiin vähän tarkoitus kisata tänään. Juu, pitäisi koittaa, että kuinka paljon kulkee. No niin. Kertoisitko sä hiukan lisää, että millainen yksilö on kyseessä? No, 96 Skyline ja R33. Siinä on turboa vaihdettu ja edellinen omistaja konetta rakentanut ja kaikkea sellaista kivaa. Hiukan kutiteltu. Kyllä, sitä tarpeeksi. Eli RB25 Detin kanssa, Juu. suora kutonen ja turbokyljessä. Kyllä, Ai just niin kuin pitää. Niin kuin kuuluukin, ehdottomasti. Minkä verran Skyllestä voimaa sit löytyy? Siinä pitäisi olla 490 sitä luokkaa hevosvoimia ja vääntöä sitten karvan alta 600. Noniin, varmaan alkaa ihan hyvin jo poistumaan. Kyllä se lähti kauppaan. No ja varmasti. Ja manuaali, Juu, manuaali. takaveto. Juu, takaveto ja lukolla. Lukon kanssa kuissit, että suttaa molemmilla pyörillä, jos Kyllä. semmoiseen meinaa ryhtyä. Saa molemmat renkaat uusiksi kerralla. No niin, oikein hyvä. Miten sitten tää ulkokuori ja sisusta, onko siihen jotain duunattu? No sisustassa on mittareita laitettu, että tietää mitä tapahtuu missäkin ja etupuskuria vaihdettu ja ei mitään sen kummempia. Maalattu sitten uusiksi. Ja on aika komia tommonen helmiäis sininen. No kyllä se silmään osuu aika nätisti. No kyllä on upea kokonaisuus kaikin puolin, pakko sanoa. Tänään pitäisi kisata tuommoista Seattia vastaan, niin mitä luulet, että Skyllen kanssa tulee käymään? Se on erittäin vaikea sanoa, se on sellainen pikku kirppu. Se on pikku kirppu juu ja etuvetonen, että kontrasti on jonkun verran. Kyllähän siinä kieltämättä vähän sen on, että ehkä tuosta liikkeestä lähdöstä niin se on aika tiukka varmaan. No joo, eiköhän siitä saada hyvät skabat aikaiseksi. Kyllä mä luulen kanssa. Kyllä vaan. Ei muuta hei kun tsempit toi. Kiitoksia. Pyöräytetään sit kisat käyntiin lentävin lähdöillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Lähdetään tsekkaa, että kulla ei käy. Komiasta poistuu! Hyvä soundi pitää kans. Heti ensimmäisessä vedossa saatiin lähtö mukavasti synkkaan ja Ibizalon kärkeen melko tuntuvia pitovaikeuksia, mutta heti kun alkaa eturenkaat purra tiehen, alkaa maisemakin vaihtua raikkaasta. Ja tämän yhtälön summana ensimmäisestä erästä Ibizalle rehtivoitto kotiin. Terve! Tervepä terve. Eka kiskas otettu. Kyllä. Mites meni? Ihan hyvin se meni. Aika kireä laite toi Seatti. No joo, kohtuu tasainen vääntö taisi olla. Kyllä se tuohon viimeiseen vaihtoon asti oli aika tasainen, mutta siinä se ampasi jonnekin. Okei, siinä luikahti Seatti karkuun. Juu, Mitä kuin iso pykälää saisit viimeisenä syöttää pesään? 4 sai aika loppuun asti vetää. Okei, on siinä haipakkaa sit menty. Juu, Mites seuraavaan, jos vähän muutettais lähtönopeut, niin mitä oot mieltä? Laskettaisiko vai nostettaisiko? ehkä, no jos nostaa pitää, niin sanoisin 60. 60 seuraava. Juu, Noniin, ei mitään. Lähdetään sitä koittaa sit vaan. koitetaan. Yes. Moro! No morjesta. Eka rykäsy otettu. Joo, se Kuule. oli hauskaa. Hauskaa riitti. Kyllä. Ja ilmeisesti Seatti teki niin kuin pyydettiin. Joo, kyllä. Aika hyvin ja yllättävän hyvin oli pitoakin. Noniin, oikein hieno kuulla. Niin minkä vaihteen kanssa lähdit syöttämään? Mä lähdin 2 nyt tosta, että mä sain just vähän yli 3 tonnia ja sieltähän ne ahdot lähtee. Noniin, sopivasti päästiin vetoalueen nurkilla siinä. Kyllä.
Kyllä. Ja oliks kuin iso pykälä oli tuolla loppusuoralla sitten? No 4 asti päästiin, että kyllä siinä vähän, ei keren mittari katsoa, mutta oli siinä vähän päälle 200 varmaan vauhtia. ei, aika vauhti alkaa olemaan. Ja ilmeisesti pykälät napsu hyvin lovea eikä mitään hämminkiä. Joo, ei ollut mitään ihmeellistä. Onnistu tällä kertaa jännityksestä huolimatta. Loistavaa. Ei mitään, koetaanko uudestaan sit vaan? Joo, otetaan uudestaan vaan. Jes, jatketaan. Kiitoksia. Sit vaan napsun verran lisää vauhtia ja seuraavan lentävän lähdön pariin. Katsotaan saisko kyllä tällä kertaa laitettua vähän paremmin kampoihin. Ai. On ne hienoja laitteita. Komiasta naukasee. Ja kyllä vaan, nyt saatiin huomattavasti tiukempi vääntö aikaiseksi ja tällä kertaa puolestaan Skyline kampee itsensä kärkeen lähdöstä. Ja intensiivisen kädenvääntötuokion päätteeksi Seatti-mies saa kepitettyä itsensä kärkisijalla ja Ibiza ottaa tiukan voiton kotiin alle auton mitalla. Sit vaan ilman suurempia mutinoita viimeisen lentävän lähdön pariin. Jopas käy jännäksi. Ja johan saatiin motorsporttidramatiikkaa, kun lupaavan alun mähinän jälkeen Skyline-mieheltä on pykälä hiukan hukas ja siihen päälle Ibizassa esiintyy jotain epämääräistä yskintää. Ja näiden sattumien kautta veto päättyy Nissanin voittoon. No niin, lentävät on läpsitty alta pois ja viimeisessä vissiin oli Nissanin ensimmäisenä maaliviivalla. No, just taisi tulla jotain vikaa tuohon. Tai en tiedä nostiko. Joo, kuulosti siltä, että joku rajariralli tai mikä ikinä. Ja mä itse asiassa tuossa kuuntelin, että se olisi tullut Nissanista. Kyllä tässäkin meni toi viimeinen vaihteenvaihto ihan jollekin muualle kuin oikeaan suuntaan. Okei, eli joku snadi vaihdemissi kävi sullekin tai jotain pientä. No, vasen käsi ei pysy jalan tahdissa. Se on tietysti näissä niin oikealta ohjattavissa välillä voi olla haastava. Mutta On se välillä. Kyllä. Ei mitään, seuraavaksi olisikin sitten paikaltaan lähdöt vuorossa, niin tästä ei todennäköisesti mitään launch controllia löydy. Ei löydy vielä. Okei. Ehkä joskus. Mahdollisesti tulevaisuudessa, selvä. Ehkä. Mutta eipä välttämättä ammattimies semmoista tarviikaan ainakaan nyt toistaiseksi vai? No, pitäisikö se ammattimies löytää? No niin, ei mitään, isketään. Niitten kimppuun sit vaan vai? Koitetaan ainakin. Jees, kiitoksia. Hallooti. No morjesta. Oliks jotain häsmäkkää? Joo, 3 tuli joku pätkäsy lopussa ja vasta 4 niin ei enää tullut ahtoin, mutta kaikki näyttäisi nyt pelaavaa. Okei, eli joku tommonen ohimenevä akuutti hämmä. Se voi olla toi tankkipumppu, kun se välillä ruopasee tyhjää, niin se voi olla siitäkin, mutta Okei. en usko, että mitään vakavaa. No niin, toivotaan juu. Että... Ja kato, pitää vähän tasoittaa peliä. Niin. No totta, se on solidaarinen mies. Kyllä. Seuraavaksi olisikin sit paikaltaan lähdöt vuorossa. Oli tämmöisessä kabineessa mitään launch controllia? Ei tässä ei ole ollenkaan, että täytyy ihan manuaalipelillä vetää. No niin, siitä mä tykkään. Se on semmonen omanlainen taiteenlajinsa. Kyllä se on, etenkin tällä autolla. Se on varmasti. Ei mitään, isketään niitten kimppuun sit vaan vai. No niin, kuulostaa hyvältä. Jes, kiitokset. Tästä viimeisestä lentävästä vedosta jäi snadista tavaraa hampaankoloon, joten päivän päätteeksi päätettiin rykästä vielä yksi kiskasu ekstra korkean lähtönopeudella. Mutta jätetään sen amiskukkeli vielä hautuumaan videon loppuun ja suhataan paikaltaan lähdöt ensin alta pois. Joku varmasti pähkäilee, mitä kaikkea sieltä Futuretsin Black Friday tarjouslaarista sit oikein löytyy. No sieltä löytyy esimerkiksi legendaariset Maxton Designin lipat ja läpät, RM Motorsin laadukkaat downpipeit, Uretaani puslat ja vaikka mitä muuta. Futurets.fi, menkää tsekkaa.
Sit vaan vehkeet viival ja paikaltaan lähtöä perkaamaan, jotka perinteisillä manuaaliautoilla on aina vähän omanlainen taiteenlajinsa. Lähdetään tsekkaa, että kulla ja kuskit näistä oikein suoriutuu. Valmista! Valmista! Paikallanne! Valmiit! Nyt on kyllä maailman tiukimmat kisat. No nyt saatiin maailman jännittävin näytelmä aikaiseksi, kun snadist konservatiivisen startin jälkeen Skylle ottaa piikipaikan haltuunsa ja Ibizan raivokkaasta taka-ajosta huolimatta ultimaattisen tiukka taisto päättyy Skylinein todella täpärään voittoon. Komiasti Nissan irtoaa viivasta. No kyllä se lähtee sitten, kun kierroksia saisi vähän enemmän. Noniin, mutta se oli vissiin ihan onnistunut veto. Oli se juu. Ja Se oli aika pirun kireekin. no niin, kuulemma tavattoman tiukkaa. Eikä nyt ei ollut niin vaihteiden kanssa mitään hämminkiä. Ei ollut vähän rauhallisemmin viimeinen vaihto. No niin, sillä se ehkä kannattaakin malttaa, ettei tuu mitään hosumisia. Niin, Alright. Seuraavaa kohti sit vaan vai? sinnepä siis. Jes, jatketaan. Kiitoksia. No niin, napakasti se etuveto Seatti irtoaa viivasta. Yllättävän hyvin, täytyy olla tyytyväinen. No kyllä, ja pitojakin vissiin on kohtuullisesti. Kyllähän se sotii, mutta kyllä se pitääkin. No niin, joo, onhan se varmaan vähän niinku väkisinkin hiukan suttaa menemään, mutta niin, oli kai ilmeisesti tasainen veto. Oli. Mä sanoisin, että en tiedä kumpi voitti. Okei. Näytti tasapelit. Ehkä nelosella mä rupesin vähän saamaan kiinni, mutta sitten rupesi jo maaliviin vähän hämöttää niin paljon. Että... Meinas suora loppu kesken. Jep. Teki mieli jatkaa, mutta ei uskaltanut. No niin, se on ehkä ihan hyvä himmata siinä. Jep. Niin ei mitään, tiukka taisto, niin otetaan seuraavaa perään sit vaan vai? Joo, kuulostaa hyvältä. Jes, loistavaa, jatketaan. Huhhuh, sit vaan vehkeet uudestaan viivalla ja toisen paikaltaan vedon pariin. Valmista! Paikallanne, valmiit! Tällä kertaa startiston konservatiivisuus kaukana ja molemmat lähtee taittaa matkaa kumit sauhuten. Mutta takavetos kylles näyttäisi vauhti yltyvän vähän piirteemmin ja 400 metrin päätteeksi Nissani ottaa selkeän voiton kotiin. Siinä annettiin yleisöllä pikku showta vai? No kyllä se vähän pääsi luistamaan. No siitähän me tykätään. Niin tää taisi olla aika hyvä veto. No kyllä se omalta kannalta ihan ok, Niin. alkua lukuun ottamatta. Niin, no joo, siinä annettiin yleisöllä tietysti mutta taisi muuten mennä kaikki aika jiriin. Ja... Kyllä se muuten juu ja Joo. hyvä oli. No niin, mites tässä paikaltaan lähdöissä, niin onko siellä nelonen aika loppupäässä on kans varmaan... Nelonen just vähän ennen menee sisälle. No niin, kyllä. Ei mitään, viimeinen veto sit jäljellä, niin lähdetäänkö sen kimppuun sit vaan? Lähdetään vaan. Jes, kiitoksia. No niin, No niin. tokaan kerran kiskastiin paikaltaan. Joo. Oli kyllä todella huono lähtö. Hävettää itseäkin, mutta ei se mitään. Sellaista se välillä on. Niin, siinä vissiin niin pito vähän irtos ja sit himmattiin vai mitä siinä? No siinä itse asiassa pito irtos, mä ajattelin, että kyllä se
Toisi ollut enemmän vauhtia, mutta ei ollut. Ja sitten mä löin kakkosen tupaan ja sitten kierrokset tippui johonkin 2,5 tonniin. Niin sitten taas oteltiin ahtopaineita. Niin, että siinä tiputtiin vetoalueelta sitä. Joo, se tipahti aika pahasti. Sitten kun renkaat lopetti sutimisen, niin ei ollutkaan vauhtia paljon. Niin. No joo, mutta se on tietysti manuaaleja ja varmaan etuvedon kanssa varsinkin niin vähän konstikasta välillä. On se välillä joo, pitäisi aina saada kierrokset nostettua ja mätsättyä. Ja sitten kun ei ole mitään launch controllia, niin se ei ainakaan auta asiaa. No joo, se on oma taiteen lajinsa, mutta onneksi on yksi rykäisy vielä aikaa, niin lähdetäänkö sitä suorittaa sitten vaan? Joo, mennään. Jes, kiitoksia. Sit vaan viimeisen kerran vehkeet viivalla ja kolmannen paikaltaan lähdön pariin. Katsotaan, josko saataisiin jotain ultimaattisia yllärejä vielä aikaiseksi. Valmista! Valmista! Paikallanne valmiit! Kyllä ne raikkaasti naukasee. Ja kolmannes paikaltaan vedos Ysäri Skyline hyökkää RP25 Tetin sulosävelmien saattelemana heti viivalta kärkeen ja varttimailin päätteeksi Nissanin mies ottaa ansaitun voiton kotiin. Ja sit päästäänkin tuttuun tapaan hämmästelee huippujännittäviä tilastomerkintöjä. Tänään nopeampi takavetos Kylle suoritti varttimailin ajassa 13,31 sekuntia ja etutassuil ruopiva Ibiza suorittaa varttimailin ajassa 13,44 sekuntia. Ja 0-100 puolestaan taittuu takaa raapivalta Skylineilta ajas 5,52 sekuntia ja etuveto Ibizan 0-100 ajaksi merkataan 6,07 sekuntia. Ja hei, sulla on todennäköisesti vielä joululahjat hankkimat, mutta ei syytä murheuteen, meillä on täydellinen ratkaisu. Eli kustomoitu paita karikatyyrityyppisellä printillä just sun omasta menopelistä. Jokainen kuva piirretään huolellisesti käsityönä, josta syystä me pystytään duunaamaan vaan hyvin pieni rajattu erä. Joten olkaahan nopeita. Automania.fi, joulun paras lahja. Eli annetaan tämän sensaatiomaisen shown jatkuu vielä hetken verran. Eli 1 Bonari lentävä lähtö extra koval 70 starttinopeudella. Lähdetään ihastelemaan. Alkaa hurjaa olemaan meininki, kun 70 starttinopeus. Siellä alkaa päädys olemaan aika haipakka jo. Ja taas päästiin todistaa huikeet kissahiirileikkiä, joka todennäköisesti olisi jatkunut hamaan loppuun asti. Mut nyt ei muuta kuin ensi videoon. Se on moro!